Näyttää sen nauhalta. Näyttää aika pitkän heiton, mutta ei vielä kovin pitkää. Kuitenkin sellaisen heiton, että johtohan menee tällä heitolla. Nauhalta matala ja laahaten lähtee. Raju veto. Selvästi laahasi alussa 84-38 ja hän ottaa niin kuin hänelle kuuluukin keskipallon ykköstilo. Kovasti lähti keihäs painaen alas ja otti vauhdit pois, mutta siinä oli niin hirveä voima takana, että se meni 84-38. Heht kakkosena 82-37, Henri kolmantena 81-78 ja neljäs mies, joka saa yli 80 metriä, on Yhdysvaltain Greer 80-06. Tällä heitolla toiselta kierrokselta Zielinski keihäs kilpailun jo. Rohkea peliä. Averbu jättää muuten tämän korkeuden päälle. Ja Jan Zielinskiltä tulee jälleen heitto tuonne noin. Ja nyt tulee oikein sellainen kunnon repäisy niin kuin pitääkin. Ei mitään hätää. 89-35, joten nyt on kaikki kunnossa. Hän karjaisee rajusti ja pitkään ja hartaasti, kun aikaisemmin meni heitot läpi ja tuli sellaisia 60-vuotiaita. Nyt tulee kunnon tulos. Ja hänkin oli vapautunut ja helpottunut. Johan lähti. 89-35, joten varoitus jälleen maailman parhaille keppimiehille. Kisassa toiseksi on kiskaisut Latvian Eriks Raks. Tässä vielä näytetään tämä johto. Homma ei vaan se nyt tulee nyt elävänä uudelleen ja nyt on Zielinski. Zielinskiä tulee perää ja jälleen tulee pitkä heitto. Nyt tulee hirmoinen kaari. Joko hän alkaa yhdeksäisellä, siellä loppuvat viivat kesken, mennään yli 90 metrin. Ja nyt tulee pitkä repäisy. Katsotaan mitä sieltä nyt tulee. Tuleeko maailman tämän kauden kärkeen, mennäänkö jo Aki ohi. Koulutia ehkuttaa, ei mennä. 89-84. Ei menty sentään Akin ohi vielä. Aki saa pitää maailman tämän kauden kärkituloksen edelleen hallussaan, mutta pelottavan kovassa kunnossa on Zielinski. Kun heitto lähti formuun. Ja tässä ohjaaja näyttää hänen kolmannen 89 metrin sivalluksensa. Kolme viimeistä heittoa 53 sentin sisällä. 89-35, 89-84 ja viimeisellään palan painikkeeksi 89-31. Joten kyllä Zielinski on kunnossa, on hirmuisessa kunnossa, se täytyy sanoa. Kultaisen liigan kisoja hän hiukan boikotoi sen takia, että siellä kenttäleimisten palkintoraaja pienentiin puolella juoksijoihin nähden, mutta hän sanoi, että ei hänellä ole hätää, hän on kohtalaisen kova urheilija, muualla riittää hommia. Ja